Tänään on 16.10. ja niin kuin kuvasta näkyy, niin 40 tuli tänään täyteen ja otan sen kunniaksi 40 juhlalenkiin. Ja on kello pikkusen yli 10 ja vieläkin on aika lailla kylmä, muutama aste pihalla. Aurinko onneksi paistaa niin kuin tällaisena päivänä pitääkin, mutta eiköhän tästä ihan hieno päivä tuu, fiilikset on korkealla ja tästä sitten matka. Niin, eka kymppi on takana ja ihan hyvä startti on aika helposti tullut ja vähän niinku oma elämä eka kymppi, että se oli huoletonta rallattelua, ei tarvinnut paljon kelloa katsoa. Ehkä sillä erotuksella, että no muutamat isommat mäet kyllä käveli ja silloin olisin varmaan painanut kaasupohjaisnekin, mutta kyllä hyvältä maistuu juoksu ja tuli tuosta kotoa Epiläharjun kautta Lamminpäähän ja siitä Julkujärvelle päin, pian tuu Julkujärvelle ja sitten sieltä seuraavaksi kohti Koukunmajaa. Sieltä lisää. Nyt on 20 täynnä, vähän reilukin ja oli mukava pysähtyä vähän tähän ihailemaan maisemia Koukkujärvelle. Toista se oli 20 vuotta sitten, ei paljon tullut pysähdeltyä maisemia katsomaan sitä. Painettiin täysillä vaan ja lyötiin isompaa vaihdetta koko ajan. Se oli juoksuosalta vähän ehkä vaikeampi kymppi jo. Pikkusen rupesi jo puuskuttamaan, mutta ihan hyvä olo on jaloissa vielä ja muuten, ettei ole sikäli hätää. Ja sitten vertaa tuohon elämänkymppeihin, niin kyllä huomattavasti tapahtumarikkaampi oli aikanaan nyt kun tämä juoksu. Kympin varsinkin loppupuolella sitten rupesi tapahtumaan silloin parikymmentä vuotta sitten enemmänkin. Se oli armeijan vuosia ja täytin 20 ja silloin myöskin tapasin tulevan vaimoni, eli siellä terveisiä vaan Minnalle siellä. Tajusin, että meillä on yhteistä historiaa enemmän kuin itselle sitä aikaisemmin, eli yli 20 vuotta ollaan taivalta taitettu, kiitos siitä. Niin, tässä tuu justiin Koukunmajalle. Ajattelin pikkusen tankata siinä ja sitten sieltä kohti Pyhäjärven rantaa ja kotimatkalla. Taas 10 takana, 30 täynnä. Aika laskuvoittoinen pätkä ja tuli juostua kovempi vauhtiseen kilometriä. Vähän niinku tuo 20-30 muutenkin, niin hyvin suorituspainotteisia vuosia. Siellä paljon töitä ja pesistä ja pari maisteritutkintoa. Ja oli ohjelmaa, tuli käytyä paljon paikoissa. Se oli vähän tuo viimeinen kymppikin samanlainen, että kilometreistä. Rokki soi taustalla eikä aina oikein tiennyt mikä laulu on. Ja Turmion kätilö kyllä pysäytti pois ajatuksesta se. Mansen miehet tietää mikä biisi oli kyseessä. Niin. Enää se kuuluu se 10 jäljellä. Ei oo paha tässä. Kilometrin pari vähän rauhakseltaan ja sitten viimeinen puristus. No niin, perillä takaisin ja 40 mittarissa niinku pitääkin. Viime kilometri oli kyllä raakoja, ei vaan meinannut jaksaa koko ajan jotakin. Vähän niinku viime vuodet, että koko ajan jotakin remppaa ja joku paikka kinnaa ja muuta, mutta ei mitään. Perillä ollaan ja ihan hyvät fiilikset edelleen. Voi tarkoituksena, että juoksisin niin, ettei niinku rasitu hirveän pahasti, mutta kyllä tuntuu, että nää varsinkin viimeinen vitonen niin meni kyllä raskaaksi ja tästä nyt sitten palauttelemaan. Mutta jos jotakin ajattelua tämä viimeinen 10 vuotta, niin paljon hyvääkin
Tässä on tullut paljon hienoja kokemuksia vuosi Englannissa. Tärkeimpänä saatu 2 mahtavaa lasta. Tytöt on kyllä tuonut piristystä elämään ja nyt viimeisen sitten vielä takana oleva toivottavasti pysyvä koti nyt, että ei tarvitse muuttorumpaa sitten jatkaa tästä eteenpäin. Vähän koville otti turhaan, mutta nyt sitten juhlia jatkaa.